Oi. Se viime vuonna, kun se on sepsin takia silmät tänne. Lämmittelehän niska vielä. No niin, irti. Kuka sieltä tuli? Tuppa vähän lähemmäksi. Riesa. Riesa. No moikka Riesa. No tervetuloa kuvaukseen. Minä opastan sinua tämän reissun ajan ja hyvin meneekö kokeilla. Hei! Oho! Hyvä. Tuppa tänne. Ota irti. Kalutin, mutta pitäisi koiraa panna. Minä annan sulle kohta niin. Sinua. Miten haluat mennä? Sä vedät sillä leikkoon, niin meillä kasvu kiertää maata. Sitten ei saa puhua mitään. Sitten heität minulle kaikessa rauhassa. Minä otan kopiin. Sitten minä heitän sinulle. Ja sinä heität vielä kerran. Ja nyt voit päästä koiran silmiin ja kaksi vetoa, niin on perään. Samalla tavalla, anna olla se vain. Kaksi vetoa ja sitten heidät mukaan. Aika pätevä! Ihanko sidostessukkana mainittu? Ihan! Melkein on kyllä niin päteviä, että ei sun pätevämpiä ole olemassa. Otapa kiinni. Niin, tää oli nyt tää. Mulla on ollut Irlannin terrieri, mä tiedän jutut. Hyvä. Me lähdetään sitten siirtymään tuonne toiseen paikkaan. Ja tossa on semmonen keltainen viiva, joka nyt huonosti näkyy. Joo. Sä pysähdyt siihen. Ja silloin kun mä sanon, että askel irti, niin vapauta koiran tuosta liinasta ja itse otat yhden askeleen. Se on merkki koiralle, että saa mennä. Siinä ei saa puhua mitään. Lähdetään menemään. Hyvä, ota kiinni. Otahan kiinni. Älä! Se luukutetaan. Voidaan käyttää sitä omaa. Joo. Se on sit ihan lopussa se apu. Joo. Eli pysähdyt siihen ja laitat tämä. Ja samalla tavalla kun mä sanon äsken, vapaudet vasta sitten. Lähdetään tuohon viikolle.
Tää on hyvä ja käsi alhaalla hiisen pitkällä ja kato tänne näitten kuvaajien päitten yläpuolelle. Aika Se on nyt 3 minuuttia. Kiitos aika. Tule vaan tänne. No niin, sitten yleensä voisi... Sitten. Eli vasta sitten kun annetaan askelia, niin on vapaa.
Hyvä, kutsutta riittää. Yle! Tänne! Tule! Ihan pian! Hyvä! Oliko vähän jännä juttu? Sulla oli vähän myöhässä se ensin tuo hauskun pissi tuosta. Sitten me lähdetään tuonne haasteen. Kehu koiraa, kehu koiraa. Meni se haalari lähelle ja kehu koiraa. Tää on vaan hinnasta kiinni. Tule tänne. Syötkö käpy? Ja sitten näyttö tuolla näyttö, jossa on. Kävelet sitä koskettamaan saa luvan tuosta kainalta. Sen männyn luona teet täyskäännöksen ja tuut toiselta puolelta haalaria. Käsi alhaalla pitkä, reipas vaussa pois. Hyvä. Ja sama tehdään ihan samalla tavalla. Oliko jättiläinen? Oi niin. Näyttäpä keltaisen kuvan. Suurin piirtein sitä kävelet ja heti kun räminä kuuluu käsi taluttimesta ja käsi räminä. Ja voit nähdä vettä. Kehuppa koiraa, olipa aika rohkea. Hyvä, ja tule tänne. Ei, mikä tää on? Hyvä, ja sitten tässä on sydännettä siihen, liinan päästä kiinni. Tässä on samanlainen kävelykielä kuin äsken. Elikkä sä kävelet tuon tasiakkainen aikuisen ja puolella kiinni. Ja se tarttu suuhunkin jotakin. Hyvä, se oli siinä. Sitten me kierretään metsäkierros ja lähdetään katsomaan. Tuossa on keltaisella merkitty kivi, niin sen eteen käyt seisomaan ja otat taluttimen päästä kiinni ja tuijotat tuonne vastapäätä mäntyyn vastoin.
Hyvä. Ja vasta kun annetaan lupaa, voit päästä koiran. Ei aikaisemmin. Alkaa. Päästä irti. Mene puoleen väliin kohti aaveiden keskikohtaa. Mene vasemmanpuoleisen aaveen eteen halausetäisyydelle. Nyt. Ala juttelemaan aaveen kanssa. Voit myös kutsua Riesaa houkutella, mutta katso aavetta. Riesa, tule tänne. Houkuttele Hieno kunnolla. juttu. Tule tänne Riesa, hieno tyyppi. Tule no. Pian. Tule katsomaan, täällä on herkkuja. Mitä täällä on? Tule katsomaan. Riesa. Riisu aaveelta huppu sieltä niskasta takaa eteenpäin ja ala jatka keskustelua aaveen kanssa ja houkuttele Riesaa. Hieno Riesa. Hyppää. Taitava. Nyt myös aave voi houkutella koiraa. Tarjoa vaikka kättä vähän. Ohjaajakin kutsuu vielä sinne. Houkutelkaa nuuhkaisemaan sitä aavetta. Hyvä Riesa. Tule katsomaan. Kato vaan mikä siellä on. Käy katsomaan mikä tuolla on. Sillä meni kasvat sekaisin. Voisiko Riikka pikkusen kumartua ja yrittää Ihan sillä tavalla varovasti tarjota? kyykkyy siihen. Näin. Hyvä, joo. No. Ja sitten ohjaaja menee Riesan kanssa ton toisen aaveen eteen ja samalla tavalla sieltä huppu takapäin. Me kutsut Riesaa ja Metsinen. Otaks me... Älä ota hihnasta, kun ihan vapaana. Tule, mennään. Liikkuu ihan okosti. Liikkuu nyt ihan Joo, okosti. liikkuu ihan okosti. Ota sen hupun vaan ja ohjaaja ja aave tarjoaa kontaktia koiralle. Joo, hyvä juttu, sillä juttu. Selvä. Ota koira hihnasta kiinni. Sitten voit ottaa sen oman lelun ja ruveta leikkimään.
tehdä mitä tahansa, että se on ohi. Hyvä. Oliko se No niin. Oliko vähän kiva rata? Taisi olla aika mukava, paitsi se puupölkky, joka Niin. osui jalkaa siinä aaveitten kohdalla. Se oli ainoa mikä vähän, mutta onneksi se meni ohi. Niin, se onneksi unohtaa kyllä Joo, aika se nopeasti. unohtaa aika nopeasti näköjään. Mitä mieltä oli itse? Oliko yllätyksiä? No minä jotenkin ajattelin, että se olisi ollut enemmän semmoinen, että se olisi mennyt niinku rohkeammin sitä aaveita kohtaan. Tai Aivan. silleen, mutta se ei sitten ehkä kiinnostunutkaan niistä sit silleen, että enemmän kiinnosti ne tippuvat lumipallot ja joo, kaikki ja muu. pommitti sitä. Mutta siis niin kun, en minä oikeastaan osannut odottaa yhtään mitään, kun en yhtään tiedä, Aivan. mitenkään voi niin Aivan. mennäkään. Niin siis tää oli ihan semmonen Kyllä. hänen näköistä. Sullahan on tosi niinku toimiva koira, joka niinku, sanon, että se toimii, että se unohtaa ne hyvin nopeasti. Niin. Vähän niin kuin sanoit se Jalankin kanssa, Niin. niin se unohtaa se kipunkin vähän ajan kuluttua. Se on semmonen pikku Mitä? drama queen. Okei, selvä. Sosiaalinen koirahan sulla on, eli ottaa vieraisiin ihmisiin ihan positiivisella tavalla kontaktia. Lähtee vieraan henkilön matkaan ja tekee siinäkin niin tarjottaa yhteistyötä tai vastaa siihen yhteistyöhön. Antaa käsitellä ihan hyvin ja leikkihaluahan tällä koiralla on. Se tykkää leikkiä, se tykkää meidän paloletkustakin, vaikka se on iso ja se tykkää taistella sen kanssa. Ja se vähän pureskelee sitä siinä vaiheessa, kun tulee se passiivinen osuus, eli missä vähän painostetaan koiraa katseella, niin siinä se päästään irti, mutta tarttuu heti uudestaan kiinni ja repii niin kuin sidosten sukkamainoksesta konsanaan. Taka-ajasta tykkää valtavasti, se oli kivaa, kun sai ajaa takaa ja niin sit se kävi nuuskasemassa sitä meidän esinettä, että se ei kerennyt ajan sisällä niin nostaa sitä ja tuoda sitä tai pitää suussa, mutta kävi nuuskasemassa sitä aikaa. Silloin kun ei tapahdu yhtään mitään, niin sitten Riesalla tapahtuu sitä enemmänkin, että se kerkesi käydä kipissalla ja sitten se kerkesi käydä paskalla ja sitten sieltä tuli semmosia ihania lehtiä, jotka lensi siellä takana ja et silloin tapahtuu hänellä sitä enemmän. Hän kyllä keksii aktiviteettia itselleen, jos ei sitä ole ympärillä. Etäleikkiästä on kiinnostunut koko sen ajan, kun etäleikkiä liikkuu siinä niin kuin linjalla. Mutta sitten siitä niin kuin leikistä niin huomaa, että aika varovasti niin tulee etäleikkiä luo. Ja sitten kun on etäleikkiän luona, niin sitten se vähän niin kuin empii, että en mä uskallakaan. Mutta sitten toisella leikillä, kun houkustelee, niin se ottaa kuitenkin sen kontaktin siihen etäleikkiään. Toisella leikillä niin sitten se pääsee oikein leikkimäänkin. Eli tekee aktiivisen leikkijän kanssa niin koko yhteistyötä. Sitten peloteltiin vähän tuolla metässä ja sekä haalarilla että äänellä niin se tekee pienen väistöliikkeen, että se katsoo koko ajan kohti sitä haalaria tai räminää, ettei käännä pois katsosta. Ja sitten taas kun peloteltiin aaveitten loalla, niin ei sitä peloteltu siellä yhtään. Sillä oli omia juttuja joita se teki siellä. Kun katsotaan aggressiota, niin minkäänlaista puolustusta tai uhkaa aggressiota olen näkynyt koko radan aikana. Nämä meidän jutut ei ole ainakaan nostanut sitä puolta, jos se Riesassa on sitä. Jäljelle jäävät reaktiot, eli sun ohitukset haalarilla ja räminällä, niin haalarilla sillä jää ihan pieni kiinnostus vielä siihen haalariin, eli se käy yhdellä kerralla vielä nuuskasemassa sen. Viimeisellä ohituskerralla käy nuuskasemassa sen. Mutta sitten taas äänellä ei mitään, te olette ihan sunnuntain kävelemään siellä metässä. Ja tosiaan sitten kun tullaan aaveisiin, niin ensin se huomaa sen vasemman aaveen, katsoo sitä ja sitten se rupeaa tekemään omia hommia ja nuuskii ympäriinsä ja se näkee myöskin sen oikeanpuolimmaisen aaveen. Mutta siinäkin se niinku katsoo, että okei, sieltä se tulee, mutta sitten rupeaa tulee pommituksia ylhäältä, jotka on paljon kiinnostavampia, eli ei se ota niitä uhkana sillä tavalla millään tavalla. Ja sitten tosiaan se uteliaisuus siinä ja kontaktinotto AVC, niin se menee ykköseen sen takia, että oli kipeätä siinä, kesti vähän aikaa ennen kuin se tuli sinne
sinne sun luo ja otti sen kontaktin sitten viimeisen siihen AVT. Lenkkialussa ja lopussa ihan samanlaiset, eli Rensa ei ole ainakaan ottanut mitään paineita tämän radan aikana. Ja ampumisiin ei reagoi millään tavalla. Et ihan leikkii pallolla ja katsoo mistä päin ne tulee, mutta muuta ei. Muuta ei niinku siihen. Et Riesa on nyt MH kuvattu, eli tiedäks. No niin. Kiva, että toit. Kiva oli tulla. Hyvä. Kiitos. Voiko sulla oli lämmintä? Ihana.